Hei siis yli pitkästä aikaa vai miten Manu? Siis anteeksi. Mä en varmaan osais aloittaa tätä videoa enää, joten hei kaikille. Pitkästä aikaa tervetuloa takaisin minun tänne kanavalle, mitä mä en oo siis päivittänyt, sanoinko nyt vuoteen ish. Ja mulla on ollut oikeasti tosi ikävä niin videoiden tekemistä. Mutta mä teen aikana niin 6 päivän viikkoa, 9-12 tunnin päivää. En osaa tehdä lyhyempiä päiviä, etenkään jos on 2 duunia. Nyt mä vähän vähennän mun työtä, tai sillain, että teen vähän enemmän niin järkevämmin sitä. Niin ehkä nyt mulla alkaa olla taas enemmän aikaa. Mutta en ole unohtanut teitä enkä mun kanavaa, vaan yksinkertaisesti ei ole vaan ollut aikaa. Enkä mä oikeastaan edes tehnyt mitään sellaista, mitä olisi voinut vaikka kuvata. Tai ois voinut joo, mutta lähinnä ehkä se, että niinku mun lähipiiri on semmosia, ketkä eivät nyt halua olla videolla tai ei halua, että kuuluu tai näkyy tai mitä ikinä. Sitten mä oon vaan kokenut parhaaksi, että mä en kuvaa. Ja mun agenda on nytten alkaa vähän siivoamaan ja sitten me mennään myöhemmin vissiin triplaan. Mutta kävin äsken syömässä lounasta Nanapossa. Se on niin hyvää. Mutta ennen sitä alkaa pieni pisuhetki nimittäin. Otin juuri puhtaan paidan pyykkitelineeltä. Onnistuin sen sitten sotkemaan oikein niin kuin kunnolla. Oho, täältä se näkyykin. Tästä. Että meinasin kysyä teiltä vinkkejä, mutta tää video on kyllä ulkona ennen kuin mä saan teiltä vinkkejä. Niin mä toivon, että tämä puhdistuu. Mä ajattelin ensin hinkata nyt vähän fairia siihen ja katsoa sitten, että mitä tapahtuu. Tavataanpas nämä kaihtimet nyt ensin. Noin. Haloo? Siis mä en osais käyttää mun kameraa enää. No niin. Kaunis, sininen taivas, aurinkoinen keli. Siis mä huvitti just. Mä ostin tän kameraa about silloin vuosi sitten, kun mä ajattelin, että mä rupean niin hirveästi nyt kuvaamaan. Ja nyt tää on about vuoden lojunut tuolla kaapin pohjalla. Oli todella hyödyllinen ostos. Mutta ei se haittaa. Mun piti käydä ostamaan siis huuhteluainetta, koska se on loppunut. Ja mun pitää nyt saada tää paita puhtaaksi. Mutta tähän ette ole myöskään vuoteen nähnyt meidän Manfredoa. Hän voi oikein hyvin. Ihan samanlainen se kopa sinä oot. Joo, hän voi oikein hyvin. Ihan yhtä energinen kuin ennenkin. Täydessä kasvussa. Korvat yhtä isot kuin ennenkin. No moi! No haloo! Joo, kiva. Ja nyt mä annan Manulle ensin ruokaa, koska en antanut sitä ennen kuin mä lähdin, koska nyt on vähän kiire. Mä laitan teet tänne kaappiin. Pysykää siinä. Haluan samalla näyttää tämän Manun hienon uuden ruokaboksin. Tää on musta jotenkin tosi sepö, vaikka tää on kaapissa piilossa. Mutta niin, halusin ostaa tommosen, koska Manun ruoka on aina niin kuin jossain purkissa, tai pussissa ollut. Ja se pussi haisee tuolla kaapissa. Niin nyt toi boksi on hyvä. Hänestä on ollut kasvissyöjä. Ei vaan siis se rakastaa jostain syystä yli paljon. Siis mikä on brokkoli? Näitä. Mitä ikinä onkaan. Ja sitten tässä on kukkaalia ja porkkana, mutta mä annan vaan porkkana ja brokkoli. Niin. Hän syö oikein mielellään. Ja siis kuvitelkaa, että se syö mieluummin ensin nämä vihannekset ennen kuin se saa itse lihan ja nappulat. Että hän on erittäin innostunut näistä. Okei, no niin. Nyt mä kokeilen hinkata tätä. Siis mä en oo mikään niinku pyykinpesun mestari, niin mulla ei oikeesti oo mitään hajua, mitä mun pitäisi tälle tehdä. Koska tää Fairenet ei ainakaan auta. Hei, ehkä se auttaakin. No kyllä se vähän lähti, jee! Koska tää on yksi mun sellainen niin kuin käytetyimmistä apua paidoista, mitä mä käytän niin kuin etenkin nyt, kun ei oo kylmä eikä kuuma, niin tää on oikein hyvä tämmönen niin kuin välipaita. Vau, kattokaa! Se puhdistuu.
Ehkä mun ei tarvitsekaan pyykätä koko paitaa uudestaan. Sain sen puhtaaksi. Nyt mä laitan sen tohon hetkeksi ja sitten mä katson miten mä teen silleen, että pistääkö mä sen kokonaan pesuun vai riittääkö, että mä vaan pesen noin. Hello, I'm here. Nyt se seuraava. Niin katson sitten, että mitä mä teen. Moi, mitä sä teet? Nyt tää kamera seuraa sitten mua, kun mä yritän vaan näyttää Manua. Moi! Ei mulla ollut siis mitään asiaa, mutta mä yritän saada tän toimimaan sillain, että mun ei tulisi säätää tätä. Mut joo, siis mä en tiedä kehtaanko mä sen näyttää meidän kämppää tällä hetkellä, koska tää on niinku... Siis oikeesti mä en osaa edes puhua. Olin sanomassa, että en tiedä kehtaanko edes näyttää tätä asuntoa, koska tää on chaos going on. Pitäis tosiaan pestä nyt vähän lakanoita ja silleen. Mut mä haluaisin kuvata TikTokiin asunnon esittelyvideon, niin olisi kiva saada tää silleen niinku kuusiin. Mutta jos tää kamera nyt toimisi niin kuin edes tässä YouTube-videolla, niin mä ajattelin sitten tehdä sen niin kuin puhelimella kyllä. Siis meillähän on nyt ollut niin kuin todella sekalaiset lakanat. Esimerkiksi nytkin tässä on ollut 1, 2, 3, 5 eri setin lakanat, koska on joutunut ottaa eri lakanoita sen takia, että oikeasti mun ajatus ei toimi. Mä en muista mitä mä yritin sanoa. Mut joo, nyt mä ajattelin laittaa ihan silleen, niin kun, että kaikki olisi samaa, joten pitää katsoa, että mitä tuolla on, koska niin kuin mä sanoin, niin 5 eri lakanasta on ollut nyt niin jotain tässä meidän sängyssä. Niin joo, ja sit kun mä en nuku siis peitolla, niin sen takia joo, oli yhdet ainakin erilaiset, koska mä nukun siis lakanalla. Ja mä otin peiton hetkeksi käyttöön, 1-2 yötä, kunnes mä totesin, että oli liian kuuma edelleen. Niin sit mä otin vaan pelkän lakanan tuolta kaapista, koska mä en jaksanut irrottaa sitä siitä mun peitosta. Niin ainakin se on yksi syy. Ja sit mä en lopuista sitten muistakaan, että miksi. Ja omaan on pakko näyttää meidän uusi sänky. Siinä on nyt tää helmalakana. Mut kattokaa miten hienon värinen se on. Siinä on puiset jalat. Ja se on niin kuin noin 20 kertaa korkeampi, joten siis 20 kertaa, 20 senttiä korkeampi. Niin se on hälle vähän rankempi. Mutta niin se meidän edellinen oli niin siis trampoliini, että sitä ei oikeasti siis alkoi sattua selkää ja silloin epämukava olla ja näin, niin sitten me saatiin uusi sänky. Siis tää on best. Tähän ei niinku ehkä voi hypätä samalla tavalla, koska tää on niin kova, että se sattuu, jos tää hyppää. Mutta hänkin on oikein tyytyväinen tässä sängyssä. Patjan suojus on must, koska Petari ei likannut. No mä en silleen niinku vakiona käytä itse uskottavaa, mutta tälleen kesä tuli käytettyä. Niin mä oon laittanut niinku lakanan ja sit siihen päälle vasta niinku itseni. Että se on ollut vähän niinku suojana siinä. Mutta niin tipputavarat. Niin patjan suojus on ihan senkin takia hyvä, koska meillä on koira, joka nukkuu valitettavasti sängyssä. Ja sitten, että noi pinttyy tosi helposti kaikki niinku liasta ja tai siis hiestä ja tommosesta, niin ihan must. Mä ostettiin se silloin Jyskistä. Siis oikeesti kattokaa. Yritän täältä ottaa nyt lakanoit. Siis tää on aivan siis kaauksessa koko tää. Ei sille, että tää olisi yhtään se puhtaampi, mutta en mä löydä täältä mitään. Mä yritän nyt löytää jotkut samanlaiset, niin kuin mä sanoin, niin mä otin niin monta erilaista silloin viime kerralla. Oikeastaan tosi turhauttavaa. Mutta ihan itseä tästä kyllä saa syyttää. Okei, mä voin ottaa itselleni pallolakanan ja Kimille tommosen vaalean lakanan. Sitten se näyttää melkein samalta. Nää nyt on aivan rypyssä, mutta ei sitä kukaan huomaa. Vähän on eri asia, mutta kyllä se menee, kun pistää päiväpeiton vaan päälle ja that's it. Eiks niin? Ja nyt joku miettii, miksi mä petaan sängyn silleen, että mun peitot on näin päällekkäin. Niin sen takia, koska tämä toinen on tosiaan pelkkä lakana, niin jos mulla olisi toinen tolle ja toinen pelkkänä lakanana, niin se ei olisi tasainen. Mä astuin meidän vaan päälle ja mä luulin, että mä tein jotain isompaa tuhoa, mutta enpä tehnyt. Okei, great. Nyt on niinku tämä osio siivottu. Nyt on enää sitten eteinen ja sitten loput täältä pitäisi järkätä paikoille ja pistää pesukone pyörimään. Ja siis, mä en tiedä, ainoa, mutta siis mua melkein siis oksettaa etikan haju. Ja halusin nyt kokeilla pestä noita meidän vessan hanan noita ympäryksiä, miten se nyt selittää. Niin etikalla se lähtee
Mut se haju on vaan niin karsea, niin nyt mä en voi mennä tonne vessaan, koska se haisee niin järkyttävältä. By the way, tekeeks muutkin tälleen, et repii osoitteet ja tiedot papereista tai paketeista? Koska mä oon jotenkin niin vainoharhainen, että mä en tiedä mitä kukakin tekee mun osoitteella. Tai jos voi tehdä edes sillä mitään. Tai mun nimellä. Mutta mä en pysty yhtään laittaa postipakettia tai roskaa tai mitään, missä on mahdollisesti nimi. Niin mä aina revin ne pois ennen kuin mä heitän ne oikeasti pois. Ja mä laitan ne niinku eri roskapusseihin, just in case kukaan tonkin niitä pusseja. Alright, seuraava prokkis on saada ton sisällä. Ja toihan siis painaa yli 30 kiloa. Eli mun tässä nyt miettii, että reviks mä ton pohjan irti tuolta vai miten mä teen, että mä saan sen tonne. Tämähän on ollut siis koko kesän pelastaja. Koska ennenhän meillä ei... Halo? Ennen meillä ei siis ole ollut tollaista ilmastointilaitetta. Ja vanha talo, kun tää on, niin... Miksi mä etin tän tälleen? No, anyway. Ehkä mä voin puhua ilman, että näette mun naamaa. Vanha talo, kun tää on, niin tänne tulee tosi nopeasti siis kuuma. On ollut kyllä tosi iso apu tuosta laitteesta. Eiku hei, tää pohja on irti täältä. No mutta tämähän sopii! Okei, nyt mun vaan saada se tähän tismalleen niin, että mä saan sen oikein päin, koska tässä näköjään menee tämmösiä juttuja. Niin ei kyllä mitään haju, miten päin sen kuuluisi olla tässä, mutta eiköhän se selviä kohta puoliin. Oletan, että se on näin, koska tässä on tämmönen rako. Ja tää on tämmönen kolmio, mä en tiedä näettekö te, mutta tossa alhaalla menee tommonen. Niin mä oletan, että se menee näin, ja teen wish me luck, ja toivottavasti mä rikon mun selkää. Mutta tossa menee tommonen kolmio. Oh my god, mulla on niin kuuma. Okei, toskin menee tommonen kohta. Sain sen. Mut tiedättekö te, siis tää on niin painava ja siis tästä tulee niin kuuma, että mun tekisi ihan mieli ottaa tää takas käyttöön. Mä tiedän, että se nyt ei oo ehkä kovin kannattavaa, koska tää on jo kertaalleen tyhjennetty. Niin sit kärsitään hetki tästä kuumuudesta. Siis ihan kuin ois kunnon urheilusuorituksen tehnyt. Siis miten tää on näin tuskainen asia liikuttaa. Noin, hän on nyt siinä, koska sen tarkoitus olisi mennä siis tänne. Mutta tossa mulla on 20 kilon painava kirpparikassi, niin me ollaan otettu mun kaverin kanssa kirpparipöytä vasta onkin lokakuun loppuun Bellasta. Niin sen pitää nyt olla tässä sitten lokakuun loppuun, mutta mä halusin sen pois tuolta olohuoneesta, koska se oli siis tässä aivan keskellä kaikkea. Ja toi keski-ikkuna oli niinku poissa, että sen sai siis tähän, niin se oli mun mielestä tosi ruma. Just kun sitä ei nyt siis tarvii, niin koen, että se on tyhmää, jos se on ollut siinä. Niin nyt mä otin sen pois. Ja ei se tuolla makkarin nurkassa ole edes ketään häiritse. Niin nyt mä alan sitten imuroimaan. Ja sen jälkeen mä ajattelin, mä istun alas. Mä päätin, että mä haluan sittenkin kuvaa sen nyt sen asunnon esittelyn, koska jos mä istun tonne, mä en nouse sieltä enää ylös. Ja meillä ei ole semmoista pitkää sytkäriä tai semmoista, niin mä koitan sytyttää nyt tällä tuikulla tämän, koska mä haluan, että täällä on kynttilät, vaikka nää ei tälleen päivävalossa välttämättä näy. Jes, kattokaa. Wuhuu, mä sain sen päälle. Hyvä mä. Niin, vaikka näin välttämättä päivävalossa näy, niin mä haluan silti, että täällä on vähän semmoista tunnelmaa, vaikka onkin tosiaan valossa. Tää on rankkaa, kun yrittää saada silleen, ettei näy esimerkiksi näitä. Niin mä en jaksa siivota noita niinku kaapin päällisiä ja tommosia, niin pitää vähän piilottaa asioita. Täällä mä voin näyttää teille sitä kaiken. Heti kun mä vaihoin makkariin kuvauspaikkaan, niin hän siirtyi myös sitten tänne niin. Hoijakka, nyt on siivottu, nyt on kuvattu ja nyt on sallittua tämä makaaminen. No nyt tää meidän kone täällä lauloikin, niin otetaan sieltä nyt sitten tavaraa pois. Nyt kun on vielä vähän energiaa tässä. On jotenkin ihan hauska kuvata, vaikka mä oon nyt ollut aika paljon kotona tässä tämän videon aikana. Mä ajattelin, että mä en osaisi niinku yhtään enää puhua kameralle. Mut osaan. Katsotaan sitten, kun me lähdetään tästä sinne triplaan tai minne ikinä mennäänkään, niin kuvaanko mä ollenkaan, koska mä en uskalla. Siinä voi toki niinkin käydä,
että pahoittelen suuresti, jos tää video nyt ei ole ihan semmonen, mitä te odotatte, kun palaan YouTubeen näin melkein vuoden jälkeen. Ja itse asiassa, nyt kun päästiin tähän puhumaan, niin multa on itse asiassa siis kysytty aika paljon, että missä mä oon, miksi mä kuvaan mitään ja koska mä tuun takas. Niin se on ehkä luonut semmoista, ei nyt painetta, mutta sellainen niinku intoa, että haluaisi tehdä, mutta mä tiedän, että mä en ole pystynyt tekemään mitään videoa. Just sen takia, että mä selitin silloin alussa, että mä oon niin paljon töissä. Okei, mä en nyt jaksa tehdä tuota, mä en pysty keskittynäkään kahteen samaan aikaan. Mutta niin, en pystynyt niinku kuvaa mitään. Ja mä oon siis tehnyt oikeasti siis valehtelemat varmaan ainakin 20 videoaloitusta. Ja sellaista, niinku, että mä oon kuvannut niinku pienen pätkän jotain. Mut sit mä oon niinku unohtanut sen kuvaamisen. Ja sit mä oon se, että no ei tästä tuu kiva video, en mä jaksa kuvata enää loppuun. Niin mä innolla ootan, kun mä siirrän tästä kamerasta kaiken niin kun editointipöydälle, että mitä kaikkea sieltä löytyykään, koska mä en edes muista, mitä kaikkea mä oon kuvannut. Mut kello on nyt siis 3. Aika hyvä itse asiassa. Hyvin on saanut asioita aikaan tässä. Jäkin pääsee muistaakseni joskus 4:30. Niin sit sen jälkeen me mennään sinne triplaan. Mut sittenhän tulee kiire. Mitä? Sittenhän tulee kiire. Okei, niin tässä on vielä 3. Niin, mutta sä pääst vasta 4:30. Ei kun 4:30. Ei, kun mä pääsen vartin päästä. Anteeksi, mitä sä haluat musta? Olin kertomassa, että se siitä siististä makkarista, kun täällä on heti tää teline kuivumassa. Hei anteeksi, onko sulla jotain asiaa? On vissi, niin. Niin, olin sanomassa tätä ennen kuin Manu Show alkoi, että Kim siis soitti, että se pääseekin kohta töissä, koska mä en ollut siis muistanut yhtään, että se pääsee nyt jo tuntia aikaisemmin, kun se oli mennyt tuntia aikaisemmin töihin. Niin me mennään sittenkin kohta jo sinne triplaan, niin nyt mulla on ihan pieni hetki aikaa tässä köllöttää ja sitten mentäis mennä. Koska silloin on kuulemma 6 hammaslääkäriaika. Mä yritän mennä etsiä yhtä takkia triplasta. Mä toivon, että me ehtäis mennä Jumboon, jos ei sitä ole siellä. Mutta se voi olla, että me ei ehitä. Niin ehkä pitää mennä sit Kimin hammaslääkärin jälkeen uudestaan jonnekin. Mä oon ihan hysteerinen, kun hän ei muka ikinä ollut ulkona. Taas nähdä, miten me ehditään nyt, ja kun kello on jo 4:30 ja Kimin pitää olla 6 takaisin, niin we'll see. No ei tässä nyt sit niin kauan mennytkään. Kello on nyt 16:35 ja me ollaan jo eläintarhalla, eli almost in tripla. Sitten jostain pitäisi saada tämä Easy-parkki päälle. Noin, olemme valmiita. Ja triplahan on mulle sama kuin ready, eli mä en ikinä muista missä on mikäkin paikka. Niin mun pitää aina kirjoittaa ylös, mihin me jätetään auto, koska muuten se unohtuu jonnekin. Ei, tuntuu niin pahalta. Tuossa oli 2 koiraa putkeen. Ensin oli semmonen iso koira liukuportais, niin kuin omin jaloin. Sitten siihen vietiin äsken semmonen, mä en tiedä mikä se rotu on. Mä en muista nimeä siis, kun mä sanon sitä Hachiko-koiraksi. Niin, semmonen pieni pentu, joka yritettiin saada väkisin liukuportaisiin. Oikeesti mä en ymmärrä ihmisiä. Ihminen. Niin, että mä en ymmärrä ihmisiä, mitkä ei ymmärrä, että koiraa ei pistetä liukuportaisiin, koska sinne voi jäädä kassut, sinne voi jäädä kynnet, sinne voi jäädä karvat. Ja sit onkin sos. Mä löysin siis tän tyylisen takin, mut se ei oo toi. Siis mä mietinkin, kun mä kokeilin että se tuntuu ihan eriltä kuin se, mikä mun kaverilla oli. Tää on se, mitä mä etin. Mä en nyt hirveästi kyllä tosta näe, mutta ottakas mä näytän. Siis tässä oli nämä takit, mitä mä katoin. Ja tää oli se, mitä mä äsken kokeilin. Mut tää, mikä mulla on nyt päällä, niin taitaa olla ainoa koko tästä jutusta, missä on tämä takki, mitä mä etsin. Tässä on tää, mitä mä tulin sovittamaan. Tää on tämmönen niinku tumman harmaa. Ja tää... Mikä teidän MP? Onko tää hutiostus? Joo, mä nyt tein tämmösen hutiostoksen, että mä mietin tätä kyllä. Niin onneksi tätä voi vaihtaa ja palauttaa myös Jumbossa. Nyt me tultiin hakemaan Freudin lihapullia, missä niitä on. Täällä on niin pieni tää olles tuolla. Ei tää on mun vakio ollut since oikeesti varmaan ykkösluokka. Vanilja, jätski, pätkis ja geisha täytteellä pyörämysky. Että tää on hyvä. Niin musta se Mirres nyt ei ollut sitä Manun ruokaa. Niin me mennään sitten kattoo kampista sitä. Sit kun me joskus kotiin jo päästään, kello on nyt 17:20. Eli ei nyt kovin kauan mennyt. Vissiin piti vähän empiä tota takkia.
Ja mä itse asiassa kysyin kahdelta mun kaveriltakin, että mitä mieltä ne on. Toinen ehti vastata, että ei osteta, tai siis ei älä osta. Ja niin kuin Kimkin sanoi, että älä osta. Suojatie, sieltä voi hypätä joku. Mutta ostin nyt sitten kuitenkin. Ja mä kysyin siltä, että olisiko tää ollut ulos? Ei. Että voiko sen palauttaa myös Jumboon, että jos sieltä nyt löytyisi. Okei, mistä pääsee ulos? Varmaan täältä. Vittu tää on. Ovi. Miksi sä tuolla tolppaan tässä? En mä tiedä. Kyllä sä pääset. Mistä me tullaan ulos? Takana. Mä en muista mitä mä olin sanomassa. Eikö niin? Mä kysyin, että voiko se myös vaihtaa Jumbossa. Niin jos meillä on nyt aikaa tänään tai joku muu päivä, niin mennään sitten Jumbosta vielä katsomaan. Et oisko siellä mustaa versiota, vaikka mä nyt sanoin, että mä en halua mustaa. Niin we'll see, jos nyt kuitenkin musta olisi parempi. Ihanaa tulla puhtaaseen kotiin, kun oikein tuoksahti semmonen puhtaus. Siitä täällä on yksi Manfred. Moi! Huvitti, kun Kim meni nyt siihen hammaslääkäriin. Ja kun tultiin sieltä triplasta takas autolla, niin sit mä olin Kimille silleen, miksi täällä on ihan pieru? Ja yleensä meidän autossa tuoksuu silleen semi-fresh. Niin sit mä muistin, että kun mä siivosin täällä, niin mä näin, tai siis haistelin, että haisee vähän koiran kakkaa. Niin sit mä katsoin kengän pohjiin, niin Kim on astunut siis koiran kakkaa. Niin mä unohdin sanoa siitä Kimille, ja mä unohdin myös sen asian niin kuin silleen heti. Niin sitten mä katsoin, kun Kim ajo, että ei vitsi, että meidän polkimet on ihan likaset, että onko ne niinku koiran kakaset, haiseeko tää nyt enemmän kakkakohta. Niin mä nyt en tiedä, että onko se niinku pelkäänjän paikan penkki, ei kun matto, sit ihan niinku smelly shit. Mut anyway, nyt se meni sit sinne hammaslääkäriin koiran kakan hajusena. No mitä teki? 5 menee ulos. Onhan siinä vaikka kuinka paljon kakkaa. Noinko vaan ajattelet, että se lähtee? Se ei toimi ihan noin. Iiuu! Tää menee ehdottomasti kyllä sitten tuubiin. Sormilla hinkkaa kakkaa. No niin, nyt me ollaan saavuttu Jumboon. Mä en tiedä mistä kamera on, mutta mennään katsomaan, jos mä saisin mun takin täältä mustana. Jos en saa, niin sit tyydyn siihen mikä mulla on. Me tultiin JD:hen ja Kim kattoo vähän kenkulei. No joo, hienot. Mutta ne ei kyllä kestä mitään loskaa sitten. Tääkö kestä? No paremmin. Tossa meinaa kangasta. Kim siis yrittää katsoa niinku talvea varten kenkiä, koska hän ei käytä talvikenkiä. Nää on vielä hienommat. Nää ainakin kestää Kimmen. No. Jos mä olisin sä, niin mä ostaisin ne. Vähän niinku minä ja mun Sinsei Shopping. Sanotaan perusaine, että mä löydetään sisustusselleen niin kuin täällä on. Niin mä eksyn tälle osastolle. Koska mä rakastan hifistellä kaikkia tämmösiä juttuja. Voi harmi, mä löysin tämmösen isomman mökin. Mulla ei ole näin isoa. Niin mä tykästyin tähän, mutta mä en tiedä näettekö te. But it's broken. Ehkä sen takia se oli vaan 4 €. Moi harmi! Okei, mä löysin sen takia, mutta ei täällä kyllä mustaa oo. Se myyjä sanoi, että on musta, mutta mä en tiedä tajusko se itekään. Nää on siis 2 eri takkia. Joo, nyt mä kysyin myyjältä, niin se sanoi, että ei niillä on mustaa. Mua huijattiin. Tässä olisi tämmönen kurpitsamekki. Tääkin on ylisöpä, mutta tää sopii kyllä vaan niinku Halloweeniin. Ja testataan nyt sittarin tätä avokadotestiä. Mä en luota kyllä tähän. Okei, tää on nyt kuulemma tosi kova. Kypsääkin. Eli täällä ei ole huonoja avokadoja. Tää Karkkilandia on hauska. Wow. Kattokaa miten sepä. Varmaan aika moni kyllä tietää tän jo. Cute. Aikamoinen diili, jos maksaa 5 kappaletta 10, kun normaalisti maksaa yli 5 € 1 kappale. Mua huvittaa, kun tuossa on yksi semmonen niinku, terassien välissä oleva niinku parkkiruutu. Niin Kim ei saanut autoa siihen, koska takaa tuli auto, niin sit Kim lähti ihan vihaisena, laittoi turvan päälle ja kaasun jalkaa. Ja sit mä olin siellä, no mä menen nyt seisoo tähän näin, mukamas odotan kyytiä, että kukaan vaivee tätä parkkia. Sitten mä meinasin siinä varmaan 7 minuuttia. Ja sit mä käännyin kattoon, niin Kim, se vaan seisoi tässä. Ja se olikin saanut auton tohon viereen. Sori huono laatu, mutta siis tossa se on se ruutu. Ja selitän kohta lisää, että miksi tää ruutu on hyvin petollinen mulle. No niin, kotiin saavuttu. Periaatteessa tyhjin käsin, koska se mitä mä menin hakemaan, niin
siellä ei nyt sitten ollut sitä. Käytiin sitten sittarissa. Olisin halunnut nyt sittarin patonkein, mitä mä rakastan, koska mä söin niitä aina teininä. Mut kello oli niin paljon, niin siellä ei oikein ollut mitään. Niin ostin sitten tämmöisen. Ja TikTokista totut taatelit. Mä oon maistanut niitä kokisversioita, niin mä haluaisin maistaa tätä karkkia, mikä tässä on. Koska ne on hyviä. Niin katsotaan, onko hyviä. Ja sitten iltapalapizzaa. Sitten valmistuu Manfredon iltapala. Kun ei tosiaan löytynyt niitä lihapullia, niin me mennään nyt tämmöisellä lihankorvikkeella. Eli siis kalkkunonakeilla. Sitten mä laitoin vaan tilkan vettä ja nyt vaan mix ja mikron kautta, että näistä nakeista tulee semmoista nakkimehua, että kaikki maistuu mun mielestä paremmalta. Siis oikeesti mä voisin vaikka polttaa tän uunin tän alaosan, koska tää on siis se tyylin puhalla, että se irtoaa. Mä nyt siis siirsin sen tietenkin tähän näin, mutta tossa on semmonen koukkukohta, mikä menee siis tänne jonnekin. Niin se on siis katkennut. Mä oon liimannut sen ja laittanut siis tuolla geelilakalla siihen vahvikkeen, että se ei katkea. Mä en ikinä muista, miten tää menee. Onko sä nähnyt muka tätä? Niin en muista, miten tää siis menee, koska tässä on joku siis outo typerä systeemi. Ja viimeksi mä hermostuin tähän niin paljon, että se meni rikki. Että jos se nyt tällä kertaa ei menisi rikki, siis sillain rikki, että se ei mennyt paikoille enää. Niin mä nyt yritän saada sitä kärsivällisesti ja kerralla. Yes! Rauhassa ja kunnolla, niin se menee ensimmäisellä. Mä oon tietysti meidän perheen semmonen puuhapete, mikä ei siis kyllä haittaa. Paitsi jos pitää laittaa lamppu, koska mä en yllä kattoon, eli silloin aina iskä tulee tekemään sen. Lämmitin Manun ruoan liian lämpimästi. Se piti laittaa viilentymään, niin nyt se raukka nuunaa tuolla, kun se ei saa omaansa. Sillä aikaa kun mun pizza valmistuu, mä voin kertoa teille sen storytimein tosta aikaisemmin näkyvästä parkkiruudusta. Meinaa jos joku on Walk of Shame, niin se oli Walk of Shame. Koska se oli tyyli perjantai-ilta vai lauantai-ilta. Jompikumpi, koska tuossa oli siis toinen näistä terasseista on niinku kahvila, toinen on siis baari. Niin se baarin terassi oli siinä niinku tuulilasin puolella. Niin me käytiin siis jossain kaupassa tai jossain, ja sitten mä sanoin Kimille, että aja niinku kotiin, koska meillä on semmoinen juttu, että mä en osaa, tai siis osaan parkkeeraa joo, mutta mulla tulee hirveät paineet ja stressiä ja paniikkia, ja sit mä en osaa parkkeeraa. Oli siis Kim ja sitten Kimin serkku ja sitten sen serkun mies meillä. Mä olin sitten kuskina ja sitten Kim ei suostunut niin kuin ajaa, eikä suostunut parkkeeraa. Ja sitten tämä serkku oli sillain hänen miehelle, että no aja sä nyt sitten. Ja sitten se oli jotenkin vähän silleen epäröi. Ja sitten se oli lopulta silleen, että no kyllä mä voin sen vetää tohon, koska toi oli niin kuin ainoa parkkityyli, mitä löytyi silloin. Ja sitten mä olin, että no ei, kyllä mä nyt saan sen tähän näin. Ja se alkoi lupaavasti. Ja se meni, siis olisi mennyt täydellisesti, mutta sitten meni jotenkin vähän liian kovaa siihen ja vedin sitten kumoon sieltä yhden ison kukkaruukun sieltä niin kuin kahvilan puolelta ja vedin semmoisen tolpan aivan vinoon ja tietenkin baariterassi sitten koko terassi, siis en edes valehtele, jos mä sanoin joku 30-40 ihmistä varmaan, niin kääntyi kattoo, osa hurras, osa nauro, osa katto. Niin oli vähän silleen, että noi oli varmaan kaikki silleen, että nainen ratissa. Koska joo. Ja sen jälkeen mä en oo enää suostunut parkkeeraa tohon ruutuun. Ja mähän on siis niin kuin mun kaveritkin tietää, että mähän on siis tosi hyvä neuvomaan. Ja mä oon ollut silloin, kun mä sain kortin, niin tosi hyvä myös parkkeeraa, taskuparkkeja, koska silloin mä tein niitä. Mut sit kun oli monta vuotta, että mä en ajanut, nyt kun on tullut toi oma auto, niin en mä tässä vuoden aikana joka hirveän montaa kertaa parkkeerannut itse, ellei se parkkiruutu ole ollut semmoinen, että siinä takana ei ole ketään tai edessä ole ketään, niin totta kai silloin, mutta taskuparkit, niin ja siis kyllä ne menis, niin kuin mä sanoin, mutta se on se paine ja stressi, niin kuin tossakin kävi, koska mä oon se, kaikki kattoo, ja lopulta ne sitten kattokin. Että kyllä mä aina välillä yritän taskuparkkeeraa, ihan vaan sen takia, että mä jotenkin osaisin sen ja ei tulisi paineita ja bla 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 bla, mut joo. Se oli kyllä todella iso walk of shame. Pizza is ready. Tää on mun makuun ehkä vähän liian ready kyllä, mutta menkö, että mä nyt keskityn kertoa teille tuota storytimea. Mä en olekin vähän snacksia. Ranskalaiset. Se huono puoli vaan se, että se oikeesti syö noita paloja. Oho, mitäs teet? Mitä sä teet? Mulla on jo pinnejä päässä, niin nyt ei pysy hiukset paikallaan, mutta haluan nyt maistaa näitä.
Tulipa tosi vahvasti toi karkin haju, miksi mä laitan sen noin lähelle nenää. Tämmöinen taateli. Cheers. On kyllä kirpeä. Ja on myös tää makuinen. Tosi kirpeä. Tää on kyllä tosi hyvä. Jälkimaku on taateli, mutta muuten ei kyllä niinku huomaa. Mut suosittelen testaamaan. Näitä on vissiin joku laku tai salmiakki, kokis, tämä ja ehkä joku mansikka, jos mä en ole ihan väärässä. Kello on tosiaan nyt jo sen verran, että mä rupean pesemään mun meikkejä. Ja perinteisesti tässä kohtaa video loppuu, niin kuin se tälläkin kertaa loppuu. Siis oli ihan superhauska kuvata, siis todella pitkästä aikaa mitään. Niin kuin ehkä näette, niin mä oon aika kömpelö, ainakin nykyään, mä tiedän, mä oon aina. Jos siellä on uusia, niin tervetuloa mun kanavalle. Mä aktivoidun tästä lähtien kyllä. Jos siellä on vanhoja, niin kiitos kärsivällisyydestä, koska teitä varten I am here. Mutta pistä peukut, jos tykkäsit videosta. Ja muista painaa tilausnappulaa. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. By the way, mä laitan mun TikTokin tähän, koska mä yritän myös aktivoitua siellä. Niin käykäähän seuraamassa myös siellä. Mutta joo, heippu!